Hyvää iltapäivää. Heinäkuun 3. Tässä ollaan menossa tänne kauppaan. Niin. Jatkee vähän syömistä. Koijalle. Mitäköhän sitä voisi syödä? Olisiko se pizzamittoa tai kun ei eilen saanut. Joo. Mitäs tossa lukki? Meidän meri, joo. Okei. Okay. Joo. Täällä on aika aurinkoista. Aika aurinkoista, kyllä. Katsotaanpas päivän uutisotsikot. Täällä olis tällasia. Jos ne näkyy tossa, vähän liian kirkassa. Mennäs tänne sisällä. Näkyykö täältä sisäpuolelta paremmin? Uusi hyttyslaji löytynyt. Saattaa köötä levittämään malariaa. Tuo on huono juttu. Että malariaakin voi esiintyä täälläkin päin maailmaa. Sitten Teemu Selänen 50 vuotta. Onnittelut Selänteelle. Mut joo, jatketaan.